Eli minun nimeni on Samu Iskola. Puhutaan täällä laatuturvallisuudesta. Minulla on täällä apustani Jonne Marttila. Sen takia me täällä ollaan puhumassa tai muuta, niin meillä löytyy Jonnella ehkä enemmän alan työkokemusta, mutta meillä molemmat myös alan koulutusta, että itse asiassa turvallisuusalueen erityisammattitutkinto sekä turvallisuusalan tradenomi. Olen tehnyt lentokenttä turvallisuutta aikoinaan 5,5 vuotta. Minä olen muotoisesti tietysti reaktiivikäynnin alan perustutkinto ja 15 vuotta olen yrittänyt elättää tällä itseäni. Tämän lisäksi olen myös pitkänä tarppaajia ja muita, että me löytyy käytännönkokemusta peleistä, ettei ole täällä ihan vaan pelkästään tekemästä turvallisuutta kenenkään päähän. Nuoli. Mutta toisaan, tämän luonnon tarkoituksena on myös jättää keskustelua ja kysymyksiä saa esittää vapaasti. Me tullaan puhumaan hiukan laista, ajatuksista ja myös sitten myös näitä ihan käytännön vinkkeistä ja muista. Kaikki mikä tässä tulee, jos tulee hyviä ideoita ilman muuta, niin me ollaan tekemässä myös tämän Exponin jälkeen tästä Lapien turvallisuusohjeistusta, esimerkiksi asioita tai muuta, ja lisätään siitä sitten asioita. Jos täällä tulee jotain hyviä ideoita tai muuta, että laita sieltä, että eli tästä turvajuttua laitteita. Ja tosiaan sitä jaetaan, tai tulee sitten nettiin jakoon semmoinen opastus, jossa on sitten nolla vähän tarkemmin. Joo. Tuetoissa on tämän PowerPoint-esityksen pohjalta tuonut ihan tällainen pohjastus, jossa vähän avataan kaikki enemmän myös siitä, miten me puhellaan täällä, ja sitten sen jälkeen sieltä tulee myös sitten kaikille kiinnostuneille niin vähän tarkemmin auki ne kaikki lakikohdat, mitä me tässä keskustellaan vähän nopeasti. Eli mä näen tänne alkuun täältä riskinhallintaa hyvin kevyesti. Vastuukysymykset, koska ne kiinnostaa aina perinjohtajia ja järjestäjiä, etenkin laiteasetukset, ei ihan hirveästi asetuksia, enemmän lakeja. Sitten jätkää enää mitään lopulta enää tällaisia käytännön vinkkejä, mitä muuten palvelupelastus turvallisuudesta, ensiavusta, konfimallinnus, turvasana ja turvarajat ja muut seikat sitten, mitä voi peli olla, mitkä ei ole niin yleismaailmaisia asioita. Lähdetään tästä ihan liikenteeseen. Näitä toimisikin. Eli riskienhallinta. Riski on mahdollinen tapahtuma, joka voi olla positiivinen tai negatiivinen. Yleensä ne kaikki mietitään negatiiviseksi, mutta esimerkiksi liike-elämässä niin riski voi olla hyvinkin positiivinen. Otetaan joku riski, josta voi olla meidän positiivista hyötyä esimerkiksi liikekohdan tulta-palvelun kannalta sitten myöhemmin. Ja sitten aina ei pidä ajatella sitä sinne, että se on alkuvasti negatiivinen asia. Se, mitä se pitää tehdä. Niin, on ajatella sitä asiaa. Ja tässä tietysti se, niin kun turvallisuudesta puhutaan, niin riski hyvin harvoa on positiivinen asia. Että Peli on myös pelijohdan kannalta. Peleissä se riski voi olla myös positiivinen, kunhan siinä otetaan varautua, että mikä se turvallisuusriski siellä taustalla on ja mitä se otetaan huomioon. Sen takia riski voi aina poistaa, että ei ole tähän peliin liikaa muuttuja. Me ei voida käsitellä sitä juttua. Meillä esimerkiksi ei ole, me haluttaisiin pyrotekniikkaa, se olisi tosi siistiä, mutta me ei tunneta kukaan, kuka ehtisi tekemään sen tällä ajalla, mikä meillä on. Että ei ole tästä tähän peliin, olisi liikaa muuttu ja me voisi olla vähän ongelmatilanne pelaajille ja meillekin. Voidaan siirtää se. Mä sitä pyroista en tiedä, mutta mä tiedän joku, joka osaa tätä jutut, sillä on luvat ja se on tehnyt tosi hienoja juttuja peleihin. Hän tietää ne vastuut ja riskit, mitä siihen kuuluu. Otetaan hänet mukaan tähän neuvotteluun ja suunnitteluun peliin ja mietitään, mitä hän voi auttaa meitä. Minimoidaan se riski ja todetaan, että nyt tämä on hyvä, nyt tämä toimii pelissä. Sitten voidaan pitää se. Mä ajattelen, että airsofteilla vaan saadaan paremmin sotaimmersio. Mutta aina kun meillä on airsofti käytössä kuulijan kanssa, niin siihen kuuluu turvajuttuja. Teillä pitää olla suojalla sitten. Teillä pitää olla tyyppi, joka tarkistaa, että kukaan ei tule ampumaan metrin päästä täysillä tulla aseella naamaan kaveria. Se ei toimi. Tuosta airsofteista niin toivottavasti ei saa lupaa tehdä siitä sen. Joo. Tulee tarkempi määritelmä sitten, mitä airsofteista tulee siihen turvaohjeistukseen, että itse en ole niin asiallista perille niistä asioista, mutta perusjutut tiedetään. Mutta tämä on se, että aina meillä on aina riskejä pelissä, vaikka me tiedostakaan niitä. Turvallisuus on hyvin käytännönläheistä lähestymistapaa monissa jutuissa, joilla ihmiset ei ajattele turvallisuutena, vaan ajattelee sitä, että turvallisuus on sitä, että me pelotellaan teitä asioilla, jotka eivät ikinä tule tapahtumaan, vaikka ne olisivat kuinka pieniä mahdollisuuksia. Ei, turvallisuus on hyvin paljon enemmän sitäkään kokonaisuuden hahmottamista ja miettimistä, mikä osa on, liittyy mitenkin mihinkin kaikkiin.
No mitä riskejä sitten on? Ja mitä riskejä teillä on pelissä ennen? Riski voi olla sekin, no ei turvallisuuden näkökannat muuten, mutta mitä voi täältä etenä, just se, että tiedetään, että joku kirjoittaa peijaa. No se on riski. Tiedetään, että sillä on hirveä track record siihen, että se peijaa. No siihen kannattaa varautua siihen riskiin. Se riski, niin kuin tulleen pohja on, että sehän voi olla peli, vaikka menee alta joku muu, että sitten mikä semmoisen pahin skenaario tälle peliä, niin hyvin harvoin puhutaan henkilöriskeistä. Että sitten ne on sitä käytännön tasolla hukataan sitä työaikaa tai... Se on sitten se, että jos meillä lähtee pääpelijohtaja laskettelemaan viikoksi Sveitsiin, käyttää siellä jalkansa tai jotain pahempaa, niin se on tuntematon riskejä, kukaan ei voi varautua millään tavalla, mutta on se olemassa. Ei todennäköinen, mutta on olemassa. Sitten mitä pelin järjestämisen aikana, mitä riskejä tulee? No, jos teillä on salahengen iso pantsuteli jossain käsillä korteja, ja he pelataan esimerkiksi yöllä, no, on ihan mahdollista, että joku taittaa nyrkkäänsä pimeässä mettässä kulkeessa. No, on melkein todennäköisesti. Niin, melkein todennäköisesti ei ole, siellä yhteen epäily mitään missään. Eli teidän pitää varautua siihen, että teillä on joku, joka on koko ajan valmis liikkumaan auton kanssa, jolla on esteetön pääsy lähtemään sieltä tilanteesta pois. Tai teillä on sen pelipaikan osoite tiedossa itsellään, että voitte soittaa saman tien ambulanssin paikan, että hei, meillä on tällä tyyppi, joka pitäisi pitää sairaalaan. Meillä ei ole siihen resursseja hoitaa. Ja teidän pitää pystyä varautumaan näitä asioita. Ja miten varaudut? Nämä on ihan perinteistä. Meillä tulee tästä käytännön juttuja myöhemmin, niitä voi katsella sitten siitä. Mutta nämä on tällaisia ajatuksia, mitä kannattaa miettiä tilanteessa. Onko nyt kysyttäneet tästä riskeäänestä, kun lähdetään menemään tähän vastuisiin ja lakijuttuun? Kansainvälisen varaudut. Ei ole. Mennään eteenpäin. Vastuukysymys. Vastuuvapautuslomake. Suurin kumianska niin sanotusti LARP-historiassa. Ei vapauduta teitä yhtään mistään, jos te olette järjestäjä. Jos voimme muuta taitaa sen, että jos te olette järjestäjä ja pelipaikka palaa jonkun pelaajan toimesta, niin se pelaaja ei kysellä ensimmäisenä, mitä tapahtuu. Se tullaan kysymään teille. Jos vuokranantaja voi todistaa, että hänellä on ollut paikassa kaikki toimivat valosammuttimet ja muut, ja te olette todistaneet, että te olette ymmärtäneet ne ohjeet siinä vasta, että teillä on annettu se pelipaikka haltuun, ja te olette välittäneet pelaajakin ohjeet, niin silti teiltä tullaan ensimmäisenä kysymään, mitä tapahtuu, ja te olette vastuussa järjestäjänä. Ja tietysti se, että vastuuvapaus on laajempi, se oli semmoinen ehkä 90-luvun vuosituhannen vaihteen juttu, nythän se onneksi alkanutkin hävitä, kun olen tiedostanut sen, että sillä ei tosiaan juridista merkitystä ollut just mitään ainoa, missä sillä oli hyöty, oli oikeastaan tuo seuraava kohta. Eli jos se oli alaikäinen kyseessä, niin se oli vanhemman allekirjoituksella vahvistettu, jolloin pystyttiin ainakin osoittamaan, että tuo pelinjohto tiesi, että, tai alaikäinen oli siellä vanhempiensa luvalla eikä ihan omin päin. Niin aivan. Mutta aikuinen on toki aina vastuus omista hölmöilyistään. Se, ettei tulla kyselemään, mitä tapahtuu, te olette järjestäjä. Jos te voitte osoittaa, niin täällä myöhemmin lukeekin, että te olette tehneet kaiken teidän voimassa olevien keinoin. Informoineet pelaajia turvallisuussäännöistä, antaneet mahdollisuuden turvallisuussäännön käyttämisen, että teidän on otettu, että tässä on palosammu. Jos jotain tapahtuu, tätä saa käyttää. Tai jos tämä sala palaa, tuolla on kokoontumispaikka, mennään sinne. Niin silloin te olette luultavasti pois siitä lääketeknisestä koulutusta, että te olette pystyneet osoittamaan, että te olette tehneet kaikkenne, jolloin kyseessä on aikuisen henkilön oma moka. Tai alaikäisen henkilön oma moka, mutta vaatteena on paikalla kuitenkin vanhempia niin luvalla, joten te voitte niin kuin välttää vähän, ette välttää vastuuta, mutta voitte päästä pärkähästä niin sanotusti myöhemmin, ettei ole korvastelunut enää. Ja tässä tietysti on valitettavasti tämä meidän Kekkoslovakia Suomen yksi parhaita puolia. Ainahan Suomessa etsitään aina vastuuhenkilö, jos ei muuta, niin etsitään syntipukki. Joku on aina vastuussa ja jotakuta ainakin syytetään aina, jos on jo, ainakin jos on tapahtunut vakava henkilöön kohdistuva. On nähty muusta muuta, että kyllähän meillä on nähty näitä. Kolaareissa etsitään yleensä henkisen selvinen osa flipastuussa. Itse olen ollut vakuutusasioissa harjoittelija ja muuta, ja silloin sanottiin mulle suoraan, että Suomessa ei koskaan ketään syyttämättä jätetty. Aina löytyy syyviä. Se kuka se on, se on eri asia, että aina löytyy syyviä. Ja aina se, jos ei muuta, niin se päätetään joku kannalta. Niin. Ja se on sitten viimeisemmässä on se tyyppi, josta on se vuokraantaja, ja sitten se vuokraantaja vaikka vähän näyttää hemmansa meidän kuin paalastuspiiri siinä vaiheessa, vaikka jos hänestä tulee se syntipukki.
Tilastollisesti me olemme vaan odotetaan tässä jo niin kanssa vuosikausia miettiä, että ollaanko meistä tilastollista ensimmäistä tulipaloa, kun se pelipaikka palaa alta. Me ollaan nyt tämän päästä tässä hetkessä, niin ei ole tapahtunut. Vielä ei ole. Koko harrastuksessa, onneksi sinä aikana me ollaan mukana oltu, niin ei ole tapahtunut onneksi vielä koskaan mitään oikeasti vakavaa. Mutta meilläkin liikkuu tässä niin paljon ihmisiä. Pyöritään ympäri vuoden ympäri maata. Milloin missäkin, niin todennäköisyyden valossa joskus tapahtuu jotain ja siitä ei päästä mihinkään. Ainoa keino yrittää välttää sitten, että se olisi mahdollisimman lievä tapahtuma. Sitten toisessa vähän niistä puhuttiin, että vuokraantajan vastuun on se, että tarvikkeet ja info löytyy sieltä paikalta ja rakennukset on kunnossa. Ja ne ei ole ihan täysin homeloukkoja tai muuta tai silleen, että ne on valmiita murtumaan hetkellä, niin on hyvä sanoa, että se vuokraa sen silti eteenpäin. Vaikka aina tulee jotain vahvistuksia, että pitäisi purkaa koko. Pelijohtajan vastaan sitten se, että kertoo pelaajan ja opastaa niille paikan päällä, mistä löytyy mitäkin ja miten ne tarvitsee, että onko meidän EA-piste, missä se on, miten he toimii. Mistä löytyy ensisammutuskalusto, kuka on EA vastaava? Kerran se. Niin mä otan, että pitääkö jotain osoittamaan tehdä tarpeeksi infolla ja käytännöllä. Te voitte käytännössä todistaa, mitä te olette tehnyt, ja voitte näyttää, että meidän kertaisilla on lukenut vähän suoraan, tai että meillä tai tässä kriisissä tullaan käyttämään meidän sot aseita, joissa on kuulat päällä. Ja kaiken on näytty turvaohjeistus siitä, tämä henkilö ei itse noudattanut niitä, vaikka ne kaikki on tehnyt pahaa huomakkeesta, ilmoittaa huomakkeen sanottu, että olen ymmärtänyt turvasäännöt. Se on erittäin huomattavissa, kun se tarkoittaa se, että se ei ole pakottanut pelaajan, niin siinä vaiheessa kun ilmoittautuu, että hän on ymmärtänyt turvaohjeistuksen siinä vaiheessa, kun hän ilmoittautuu peliin. Ja sitten on vielä sen jälkeen painotettu uudestaan pelissä, eli älä koskaan poista suojalaseja pelin aikana, kunnes pelinjohto itse niin sanoo, että nyt voi poistaa suojalaseja. Silloin te voitte osoittaa, että te olette tehneet aika hyvin oman osuutenne. Ja tässä tosiaan se on käytännössä hieman todellisessa vahkaakin siinä mielessä, että jos teillä on, olette sitä mieltä, että pelipaikalla on joku asia niin pahasti pielessä tai sinne pitäisi tehdä jotain, niin ottakaa nyt vaikka kuvaa. Tai sitten jos siellä on semmoinen paikka, mitä voidaan pitää jotenkin riskinä, niin ottakaa kuvaa, että se oli ainakin teidän toimista kunnossa. Sen jälkeen kukaan ei pysty sanomaan, että se on ollut teidän vika. Kyllä, esimerkiksi on käytetty sinne kuvia, on otettu pitkän aikaa, jos sitten on ollut avustaja tai muuta, niin otettiin lähinnä siihen siivouksen, otettiin silleen, että no, täällä on melkein puolikattoa silleen homeessa, mutta tämä oli tällainen, niin kun me tultiin, on taas perjantaina kuva tästä asiasta, tai täällä oli ovi auki, täällä on jotain koiranpaskaa matoalla, no, ei ole meidän juttu, mutta siivotaanpa pois kuitenkin, mutta laitaanpa tästäkin ehkä tietoa siitä, niin ne vuokraantajat, jotka arvostaa sen, että saa ihan oikeasti kunnollista palautetta siitä, että oliko siellä jotain vialla, koska se voi olla erityinen tyyppiä jättänä sinne. Mutta näin se, että te ei ollut sitten korvaamaan niitä, että hei täällä on puolikattoa homeessa, että olette jättäneet omen auki tai koiranpaskaa paskataan sisään. Ja se, ei se ollut me. Nyt meidän pitää pystyä todistamaan tämä, niin se on ihan parempi. Ei koskaan pidetty. Lait ja asetukset. Pelastuslaki. Yleinen auttaminen sijoittautumisen ilmoitusvelvollisuus, mutta tämä on ihan peruskäyrää tärkeää, niin ihan suoraan niin kuin tapahtumajärjestelmiä tai muuta. Muistettiin se, että kaikki tietävät siellä, että nyt larppeen kesken onkin aina hyvä henki ollut siinä mielessä, että jos nyt jotain tapahtuu, en usko, että ketään jätettäisiin jälkeenkään missään tilanteessa. Mutta siitä, että ei pitää aina muistaa, että jos jotain tapahtuu, niin ilmoittakaa sinne hätäkeskukseen. Se on niin ehkä se tärkein juttu tässä asiassa. Mielmin ottaa etua ajoissa, kun rupeaa miettimään sitä, että tämä on tuossa palannut puoli tuntia. Mitä sinne pitäisi tehdä? Nyt se talon palo rupeaa levimään tuohon metsään. Olisi kannattaa ilmoittaa silloin ekan minuutin aikana tätä keskukseen, mutta tämä palaa aika reilusti tällä keskellä vettä joku mökki. Ja se on niin kuin aiemmin todettu, niin näkee ei ole koskaan saanut mistään liikaa tietoa. Ne tekee kyllä ihan itse päätelmän siitä, tarviiko asiaa reagoida tai miten ne tarvitsee reagoida. Pääasiat niin kuin se on jälleen yksi sitä riskinhallinnan riskien siirtoa, että joku muu ammattilainen tekee sen päätöksen, lähetetäänkö sinne palokuntaan A vai C tehtävänä vai? Se on tällä. No sitten mikä vaikuttaa ehkä enemmän siihen, niin peli on hyvä tarkistaa pelipaikalla. Palovarttimet, ainakin siellä missä pelaaja nukkuu, onko niitä? Onko niitä voimassa? Toimiiko niin, se? Toimiiko. Sammutuskalustot sanoi, että missä ne on ne sammutuskalustot, vahtosammuttimet. Onko niissä niissä kaikissa tarra, ja se yleensä lukee, milloin ne on viimeksi tarkistettu ja milloin tullaan tarkistaa seuraavaksi, onko se voimassa se tarra. Yhdessä pelipaikassa olen onnistunut löytämään yhden jutun, niin se oli puoli vuotta vanha, ja nostin sen sitten pois sieltä.
vaikka tämä voisi ehkä katsoa tarkistetaan. Kaikissa muissa oli kyllä, se oli varmasti jäänyt. Tietysti täytyy muistaa, että semmoisessa tilanteessa, että jossa tuota, se on tuo vuokranantajan vastuulla tai paikanomistajan vastuulla, niin se sanotuskaluston kunnossapito, eli te ette ole vastuussa siitä, jos sitä ei ole tarkastettu. Ja jos se tarkastus on tämmöinen, että se, sille on määritelty niin pitkä se turvaraja, että tämän verran se ainakin toimii noin 5 vuotta tästä eteenpäin. Eli se saara on mennyt vanhaksi, ei tarkoita, että se, ettei se toimisi, mutta että se pitää tarkistaa. Ne. Niin on, niin käyttäkää sitä vanhaa leimattua, mutta saapuutis käyttäkää ollenkaan. Niin. No pelastustie, tämä on myös Lampeessa oleellinen asia noissa leikkeisyksiä ehkä niinkään, koska on ulkotiloista ja muuta. Mutta se, että se pelastustie pitää olla aina vapaa. Siinä ei saa olla yhtäkään autoa edessä. Jos sinne palopelastuslaitoksella on tarttunut paikalle, niin heillä on tultava siitä läpi. Siinä vaiheessa on 2 autoa, joiden tyypit on humalassa ja alemmassa, ei ole mitään hajukaan, niin ei ne pääse sinne auttamaan yhtään ketään. Kyllä ne pääsee itse kävelemään sitä ohi, mutta paloauto ei pääse, jos se paikka on palannut siihen. Se on aina se, tai sitten mistä autosta on seuraavaksi rikottu sivulla, siellä on löydetty kojaa. Niin. Mutta se vie aikaa. Ja palotilanteessa aikaa ei ole ihan hirveästi tuhottavaa. Se on hyvä muistaa aina se, että näitä välillä näkee myös kyllä vuokranantajan joutuu sittenkin talvisaikaan, että onko ne aurattu ja muut tällaisia asioita. Mutta tämähän on pelastustiedon se juttu, mistä voi aina sanoa eteenpäin. Etenkin vaikka olette omassa kotipihassa tai jossain kerrostalossa näin näkee, että minulla on tämä auto, että se poikittaa pelastustiedon, että eihän tässä nyt mitään tapahdu. No ihan sama, se siirtyy pois, se auto siirtyy sitten. No pelastussuunnitelma. Näiden harvin porukka lueskelee sen ihmeellisemmin ja mökkitiloissa tai muuten, niin on mökki, siinä on yksi ovi, menee ulos mökistä ja olet turvassa, jos mökissä tapahtuu jotain. Isommissa asioissa sitten tämä tullaan usein kyllä niin kuin, esimerkiksi on kouluympäristö, teillä on koulu vuokrattuna peliä varten, ja sinne sitten majoitutte siellä koulussa. No, siinä on se koulu, ei ole varsin teille majoituskäyttöön tehty, niin hän tarvitsee myös pelastusuunnitelman lisäksi sitten tilapäisen majoitussuunnitelman. Näitä saattaa löytyä koululta valmiit, koska joskus on niitä äänestää ohjelmaa, missä siellä saattaa löytyä jotain oppilaitakin, mutta se pitää olla se väliaikeen majoitussuunnitelma. Jos te joudutte vaatimaan sen väliaikeen majoitussuunnitelman, niin se pitää myös tarkistuttaa pelastuslaitoksen, joka hyväksyy sen 2 viikkoa ennen peliä tai tapahtumaa. Ja tässä tietysti on sitten se, että jos se on tämän takia, missä moni koulu on sitä mieltä, että heillä ei saa verrattua, koska tässä heillä ei ymmärrä työtä, että niin. Tehdään suunnitelma. Tämä kannattaa elinkaikissa isommissa tapahtumissa tai muissa, niin pelastussuunnitelma kannattaa tarkistuttaa, koska siinä on sitten aika paljon merkitys siitä, että en 10 hengen pelissä jossain Nuuksion perämettä partiokämpässä. Ei siinä ole mitään merkitystä. Teitä on niin vähän tyyppejä, että voitte juokset kaikki yhtenä yhdestä olosta ulos, kukaan ei jää jumiin. Siinä on sitten 300 henkeä. Isommalla laajalla alueella, jossa on niin kuin 6 erilaista leiriä, niin sinne pitää jopa miettimään, mihin ne autot menee. Mihin me mennään kokoontaan, kuka on vastuussa sitä ryhmästä tarkistaa kaikkien oikeus paikallisella kokoontumisessa alueella. Sitten se ei enää olekaan niin yksinkertaista se, että kun mennään ulos, lasketaan, että Tiina ja Tero ja Mikko on tässä näin, joo, ja Turun Paavo, joo, me ollaan kaikki tästä näin tästä mitistä. Sitten kun se, mulla on 40 henkilön lista, onko Paavo, EI, Jantunen? En mä näe sitä, no missä se nähtiin viestä? 6 tuntia sitten saunassa, aha. Onko sisällä palavassa rakennuksessa? Emme tiedä, no selvä. Koska se vaikuttaa siihen, mitä tietoa sitten järjestäjät antavat hälytyskeskuksia. Että onko se, mennään sammuttamaan paikka vai mennään pelastamaan palavasta rakennuksessa joku henkilö. Lähtee siihen toimintaan ihan erilaisella sykkeellä erilaisella varustuksella siinä vaiheessa, jossa on pelastustoiminta. Mutta se pitää tietää. Joo, tietysti se, että meillä on, jos on vaikka kevätmöissä myöhemmin läpi se, isomman tapahtuman. Joo, niin sitä sanoo. Kyllä ne tulee tuolla. Nyt järjestyslaki. Yleinen paikka. Kuuntelin kauhulla eilen yhtä luentoa, jossa tuli esille erinäköisiä asioita, mitä pelijärjestelmät ovat tehneet peleissään yleisillä paikoilla. Oli kyllä onneksi ilmoitettu hätäkeskukseen asioista, että hei, me ollaan hillumassa muuten hautausmaalla kaalla pää. Puolentyö aikaan Halloween, tai tuota, eikä ole edes Halloween. Niin. Ei tässä muuten mitään. Sehän on hyvä, että on ihan hätäkeskukseen. Mutta tämä muistaa myös se, että sieltä näistä tietää asiasta ei välttämättä tarkoita sitä, että te ette rikon lakia. Yleinen paikka tarkoittaa, että periaatteessa kaikki yleisen käyttöissä on. Sitä löytyy kyllä pitkä litenä siinä laissa, mikä määritellään yleisesti tilaksi.
Mutta se, että se yleisen tilan ja julkisen tilan rikkominen riittää se, että metelöitte tilassa, kadulla, häiritsitte muita ihmisiä ja teette jotain tyhmää. Se täyttyy aika nopeasti larppauspiireissä tämä tilanne, pelikohtaus. Sitten tietysti poliisilla on aina tämä äärimmäisessä tilanteessa tämä niin sanottu, että tämä oppii hyvästä syystä, eli yleisen rauhan ja mitenkä se oli. Järjestyksen ja turvallisuuden turvaamiseksi, eli tarkoittaa sitä, että ei nyt keksitty muuta, mutta ei jätetä sinua tännekään. Niin. Yleensä se ei tapahdu sitä, että sinä olisit joku soittaa, niin poliisi tulee paikalle, niin olette ehtineet häipyä paikalle pois, niin se tulee paikalle ja sanoo, että lähtekäs menemään tai lopettakaa nämä tilanteista, tulee häiriö. Tiedin, että yleensä ensimmäinen juttu ei ole sakko ja putkaa meneminen. Mutta sitten tässä kannattaa miettiä se, että vaatiiko se peli ehdottomasti sitä, että te olette nimenomaan siellä hautausmaalla kesken yötä. Ei sen takia, että olisi ehkä rikolliset ilmoittanut siitä, mutta ei se mulle tule ensimmäisenä se, että hautausmaa on aika monelle ihmiselle arka paikka. Siellä voi heillä olla paljon tunnelatausta. Jos siellä näkyy 10 jotain huppupäästä jätkää keskiyöllä messuomassa tai mitään muuta, niin tämä sivullinen tulee, hän ei tiedä mistään mitään, mutta sivullinen saattaa suhtautua paljon aggressiivisen siihen touhuun. Toki hän rikkoo siinä vaiheessa laki, mutta on se nyt silleen, ehkä se kannattaisi miettiä, onko se ihan välttämätön riski siinä pelissä. Kaupunkiympäristössä, että mennään sinne hautausmaalle tai mennään vaikka Helsingissä Forumin kauppakeskukseen tekemään huumekauppoja. Hyvänä esimerkkinä yhdessä pelissä Mikkelissä tehdään pelinkauppoja ja huumekauppoja Mikkelin rautatieasemalla. Sehän ei näyttää yhtään hemmetin epäilyttävältä siinä vaiheessa. Paikalle kutsuttiin poliisi ja jätkät hetken niin adrenaliinipuskassa lähtivät ajamaan karkuun. Ilmeisesti pääsivät karkuun, mutta en tiedä ottiko poliisi rekkarin ylös ja mitä sitten sen jälkeen tapahtui myöhemmin. Mutta tämä ei ole ihan hirveä fiksua toimintaa. Se ei paljon olisi auttanut sekään, ne olisi sanonut, että no kun meillä on larppia, se me vähän niin kuin intoudui. Ja sä lähdet ajamaan karkuun poliisia, kun ne tuli pysäyttämään, että mikä sen nyt teette. Tietynlainen riskienhallinta pitää olla siinä peliä suunnitellessa, että ihan ok, että pelataan kaupungin, että tehdään ne huumekauppoja. Tehdään ne huumekauppoja nyt Herran Jumala joskus sitten kämpässä sisällä. Se voi olla sitten niin kuin vuoden valopidukun pohjattaa joku niin kuin pillusipin niin kuin puumeluola tai jotain muuta, mutta se on helpompi myös propata ja kontrollaa ympäristöä kuin se Mikkelin rautatieasema. Ja sitten tietysti jos halutaan tehdä jotain tuommoista yleisen tai suuren yleisön kannalta ehkä häirittävää tai häkeryttävää. Meillä on kaksi semmoista asiaa, mitkä oikeastaan saa suuren yleisön sulkemaan silmänsä siihen. Jos meillä on kamera siellä ja joku kaveri sen takana, niin suurin osa ihmisiä aiheaa niin kuin vaan jotain ja lähtee etenemään. Tai sitten jos meillä on kukaan tahansa siellä seisomassa, jättäiset huomioon liitit päällä. Nyökkää ne ohikulijoille, niin ketään ei enää kiinnosta. Niin pitkään kuin niissä liiveissä ei ole mitään järjestyspalvelua. Niin, se on ihan ok. Vaikka teillä olisi järjestyspalvelua niin kuin lupa, mutta se ei ole yhdessä. Teillä ei ole siellä oikeutta toimia järjestyspalveluna, ellei teitä ole siihen erikseen nimetty syystä tai toisiin. Siinä vaiheessa on hankittu ja hyvät sen määritelty juttu ja kaikki muut tälle. Ne kentän liivit ja yhtiin kameraa, sillä pääsee aika pitkälle. Ollaan tehty Helsingissä useammassa pelissä, jossa on oltu yhdessä kertaa, oli pukkisarjassa tehtiin vähän rituaali keskellä päivää. Meillä oli kaksi pelaajaa, jotka näytti jengiläiseltä, minä mukaan lukien siinä pitkospojen päässä. Näyttiin uimalta ja sitten sieltä tuli ihmisiä, että joo hei, että meillä on tuossa tällainen teatterikokki menossa olla pieni. Sitä kuvataan, että älkää nyt siihen kesken, mutta voitte kyllä muuten saada liikkua. Tämä riitti kaiken, ne tiesi, että okei, siinä tapahtui jotain, mutta se ei haittaa mitään, että ne tietää, että siinä on joku menoma. Se on ihan ok, kunhan se yhdessä tietää sen jo asian. Ei sitten tarvinnut ilmoittaa sitä, että ei sinne arantunut mitään niin suunta yleisöä siinä vaiheessa. Ei se vaatinut sitä, mutta just se, että se satunnaista ohikulkijat tietää sen. Niin totta kai tulee satunnaisia oikeudet tosi lämmennyspaikoja, kun ne sinne keskellä mettää pelialueen, joka pitäisi olla vain teillä varattuna, mutta niin haahuulia tavalla. Siis tästä oli joku ihan, kuka helvetti selitti, että ne oli 3 aamuyöllä yhdessä jonkun mökin lähestyssä ollut äijä soittamassa haitaria. Siis se tää oli tuota noin Pukkisaaressa Uniikki-Havarkissa nyt pari viikkoa tai kuukausi takaperin. Ja juurikin tähän tapaukseen vähän viitoten, mutta ainakin haahuulia löytyy paikoista. Siinä ei ole. Mutta just niitä yleisten paikkojen järjestyksiä tulee, että tulos hänkään on kielletty, niin se kannattaa oikeastaan vähän miettiä pelin kannalta. Se yleensä turvallinen puolella sitä, että siinä riittää, että se naapuri on niin lähettyvillä. Että on sille naapurille kerrottu, että hei, tuossa lähes vierikeskuksessa, niin siellä rupeaa jättää, muuten heiluu rynnäkkökiväärien kanssa sitten koko viikonlopun, että jampa muovikuulaa. Eräs hyvin kokemus varpaa ja kertaa, oli mennyt tuota eräässä pelissä
viereiselle mökkinaapurille ilmoittamaan, että ei, mä oon tällä tämmöinen tapahtumaan tuota, tuossa naapurissa, mä hei, otan tämä naftaraseepen kanssa, että ei ole mitään hätää, ja lähtee sä poistamaan juokokoja, mitä missä haulikkoa laulaa. Ilmoitustyyliäkin on vähän laiseen niin sanotusti. Ei, mutta se oli mennyt kyllä perille. Niin, meni perille. Oulussahan taas oli yksi vuosi tietty joku venäläispeli, siellä oli tosiaan punainen lippu nostettu satakoon ja sitten naapuri oli tämän huomannut, niin hän oli tullut hallikon kanssa hakemaan sen alas. Joo. Sähän menee. Nimenomaan kannattaa ilmoittaa myös niitä lähepiiriä, vaikka tuntuu siltä, että ollaan jossain keskellä korppia, niin kannattaa varmistaa, että onko sinne jotain naapurilta lähtenyt. No ja tuota vastaava oli yksi iso skifi sotilaspeli pari vuotta sitten, jossa oli hyvinkin nähtävät pyrot, josta oli kyllä ilmoitettu häkeen ja ainakin lähinaapureille. Mutta se oli ollut semmoinen mekkala, että sieltä oli järven toiselta puolta joku soittanut hälytyskeskukseen. Nyt siellä on muuten oikeasti sotaa syttynyt! Joka jälkeen partio oli tullut katsomaan tilannetta, että no ei siinä mitään, sillä oli sanottu asia kunnossa. Ja no ei vaan toivottanut hyvää äidillä jatkoa poistuneet paikalta. Siitähän seurasi Helsingissä show, kun oli tämä, oliko se nyt Ruotsin jotain kuningasta tai näitä tervehdittiin tykinlaukauksilla. Ja se porukka, joka ampui nämä kunnialaukaukset, siis oikealla varhailla kanuilla satamassa, oli ilmoittanut muistaakseni häkeen sinne 2 viikkoa aikaisemmin, jotka eivät olleet ilmoittaneet Helsingin poliisilaitokselle, joten siellä on syynyt, että ammutaan kadunnalla rannassa, Ruotsin kuningas on tulossa. Sitten siellä tyypitään niin kuin 1800-luvun uivonut päällä vähän hämmentyneet epäiset, mistä ne pönkee poliisia on taakin jonona. Kun oli siitä ilmoitettu jo siksi tässä, niin kuin viesti ei mennyt perille, niin kuin toki, että ei tarvitse kaapua. Ilmoitukset pitää kannattaa tehdä, mutta se mitä ne sitten itse, jos ne mukaan siellä päässä, niin ainakin tiedät, että ilmoitus on mennyt perille, että sitten se on niin teidän puolet, kun ei pois. Mutta ei ole tähän liikkumaan tai muuta enempää, se tulee vähän useammassa kohtaa tuota ajatuksessa. Rikoslaki, no me kun puhuttiin jo koti- ja julkisrahan rikkomisesta, se, että se otti siellä mettästä tai muuta, niin se on ihan kiva sillä henkilöä vaikka ottaa tai naapuria vastaan, jos teet 50 tyyppiä, ei käydä sen pihapiirin poikki mennessään sen pelin paikalle. Se on vähän siinä vaiheessa ne kotirauhaansa. Toki tässä löytyy myös sitten yhdentyjä tyyppejä, jotka on sitten mieltä, että heidän koko 5 hehtaarin maa-alueensa on heidän kotirauhansa siis sisäpiirissä. Mutta se on yleensä menee nimenomaan siihen, että no, se on kyllä oikeasti enemmän se pihapiiri. Ja muutenhan Suomessa saa kyllä liikkoa, missä haluaa, koska meillä on joka miehen oikeuden. Mutta se on aina vähän se kantaa katsoa, että missä te oikein olette liikkumassa. No, varsin sinne hallissapito. Tämä tulee ehkä enemmän sitten kaupungin peleissä jollakin tavalla mukaan. Tai peleihin kuljettaessa. Niin, tai peleihin kuljettaessa. Kaupungin peleissä on se justiin tuolla puhuttiinkin eilen myös näköistä mallinnuksetusta tai muuta. Hedelmät on aika hyviä. Kyllä asia, mikä ei näytä siltä, että se voisi olla ase, koska taas aina muistuttava se, että pimeässä yhtäkkiä ohi kulkee, millä minä Samua osoitan. Niin. Se ei tarvi olla mikä tahansa esine on kädessä, jolla osoitetaan kaveria pimeässä. Niin. Niin tuota. Jos sinä on joku vartija tai poliisi sattumaan lähettyneen näkemään, niin hän voi tehdä nopean päätöksen. Eli tämä on sitä silleen niin kaupungin ympäristössä se, että kannattaako tajuta. Itselleni on tapahtunut tämä aika vuosia sitten yhdessä kaupunkipelissä, kun nämä ajatellut, että olin erittäin internautioilta suljettu tuolla pelialueella. Valitettavasti mulla on ihan Akin Popari pyssy siinä tilanteessa. Siinä olisi mennyt hotellihuoneen niin istumaan sinne hotellin aulaan ja tajusin, että mikä mulla on taskussa, mun kännykkä. No niin, en tarvitse tehdä niin kuin yhtään mihinkään, oli hyvä, se harpas kuumottaa koko lopputunnia ja sinne mitä keskusteltiin, neuvoteltiin, mä sanoin, no niin. No ei tässä nyt onneksi mitään, kun ei mitään epäätä näytä, olihan siis kuteetti muuta, mutta se olisi taas ikävä siinä tilanteessa, jos olisi tipahtanut lattille ensimmäiseksi aikaisemmin. Mikä, oho, no. Kato, ei, tää ei ole oikein, näyttää siltä, ei se oo. Ei siinä oikein auttanut, että olisitte ehkä pitänyt vähän seisen enemmänkin asiaa. Tämä on niin kuin se, että harjoituksia tapahtuu, mutta sen takia on parempi se, että se on sitten vähintään se banaali, mikä näyttää vedettäisikin, niin on vähän sitten tyhmän näköistä ja muutenkin. Mutta sekin saattaa juuri sanoa, että yhtäkkiä ei jonnekin meille kaupungissa, niin kuin kauppakeskuksessa, että ha! Se banaali kanssa. Niin joku luettaa, että sä lyöt sä täällä turpaa päähän, niin sä vaatii, että mitäs helvettiin täällä tapahtuu. Ja ainakin päästään taas selittämään, jos ei mitään. Niin, ja sitten se pieni tilanne keskeytyy ihan vaan sen takia. Niin. Sitten jos on silleen, että ha! Pam! Niin sit parhaat katsoit tätä. Mitä on energiaa, mutta muuta on energiaa. Niin, nähdään. Niin,
Tästä tietysti semmoinen toinen esimerkki. Cyberpunk-peli Jyväskylässä hyvinkin kauan sitten. Tämä pelipaikka täällä jengillä esiä kaikilla soft-aineet käsissään. Itsekin joku tulee huutamaan, poliisto ovella! No mitä käy? Kaikki porukka lähtee etentämään sinne ovelle. Nyt tulee toinen, nyt päästään ampumaan. Ja yhtäkkiä joku juoksee, hei, ihan oikeet poliisit! Joo. Tää niin. Eli silmään. Jälleen vaikka ehkä tietynlaista tarkkuutta tähän toimintaan. Ja toisessaan kuulostuksessa tai muuta. Peleissä totta kai käytetään softeja, voidaan käyttää teräviä peräsmiekkojakin tarvittaessa, jos osaatiin käyttää muuta. Niitä voi kuljettaa pelialueita pelipaikat pois. Kun ne pitää olla jossain kantohihnoissa, ne ei piilossa tai muuta, mutta se on ihan ok kuljettaa niitä. Jos sä kuljettaa ne jatkuvalla syötöllä, ja sinun pitää olla hyvä syy, minkä takia sä kuljetat niitä aseita ja muita juttuja. Hyvä syy on tulkinnan varain. Ja se tulkinnan varaisuus riippuu siitä, mitä se heidät sinne poliisiin heidän, jotka tulee kysymään, teillä on pehäkotti vähän rynnäkkökivääreen. No joo, ilmaisen. Ok. Niin, että mennä sitten ilmaisen kanssa. Kello on 3 yöllä perjantaina. Ja olette jossain tikkurilassa, että menette sitten ampuu jotain tyyppiä, haluatte jotain hommia tai muuta. No ei, kun meillä on tänään peli, me ollaan menossa jonnekin muuta ja sitten katsoo, että no kuski voi olla selvää, mutta siinä on 4 tyyppiä, että aah, vittu! Niin, näyttää jo siltä, että olette kotiin menossa. No, mulla on vähän sellaista niinku, ei se ruutaa, se ei tapahdu yhtään mitään, mutta on aina kannattaa miettiä, mikä se hyvä syy on, milloin ja miten. Ja no nykyisin laki on pikkusen tarkentunut siitä, ennenhän se oli näin mukava, että se sanoo, että toisen henkilön vahingoittamisen soveltuvan esineen hallussapito yleisellä paikalla ilman hyväksyttävää syytä on kielletty. Ainoa, mikä laki sitä alkuunkaan määritteli, oli yleinen paikka. Elikkä, ja edelleenkinhän se nykyisin se määrittelee suunnilleen, mitkä ovat ne tavallisia esineitä, mutta edelleen jättää tarpeen mukaan sen avoimeksi, että lyömiseen soveltuva esine on kameran jalusta. Aina voi jaettia sitä, jos haluaa. Mutta koska meillä on usein edes ajassa, meillä on noin pari minuuttia aikaa, jos voidaan tämän myössä, niin mielemään etelään. Alkoholirikos. Enemmän tämä liittyy siihen, että pelissä pelinjohtaja ei saa myydä alkoholia oikealla rahalla niin kuin ylimääräisesti tai niin kuin mitään tikettejä vastaan. Totta kai pelissä voi olla alkoholin tarjolla ruoan yhteydessä, koska nyt se ei ole sitä mitään tavalla kiellettyä, mutta sitten se, että no, meillä on tässä tätä omaa palautettua aluetta tai muuta, että viitosella lähtee. Niin kuin oikein rahaa. Se on vaan pelata vähän ehkä ihan kyseenalaista muuta. Siinä se ei näe niin ihan pelkästään kavereille tai muuta, jos ei pyydä joku 100 hengen peli tai vastaavaa muuta. Se mikä olikin mainostanut tänne, niin alaikäiset päästöneitä. Tai pelissä. Niille jos tarjolla alkoholia, niin sitten ruvetaan aina vähän toisenlaista kysymystä nähdä. Totta kai on me suomalaisia, että tätä tapahtuu. Mutta periaatteessa alaikäisellä ei saa tuoda alkoholia. Mutta enemmän tämä nykyaikainen juttu sitten salakatselu. Web-kamerat ja muut peleissä. Sehän on helvetin siistiä, meillä on kyberpunkkipeleissä tai skifipeleissä voidaan käyttää kameroita siitä, että haa, tutkitaan, nyt tuolla menee näin. Ne ei iloita käsätä, vaan nyt on tuossa oikeassa kohtaa, että me voidaan tehdä hieno rajoitus niille. Ongelma siinä tulee siinä kohtaa, että jos se kamera osoittaa sitä yleistä paikkaa. Siinä vaiheessa ihmiset kulkee siellä yleiseen paikalle ja tiedät, että salakatselette heitä, jolloin teidän syystä saadaan katselua. Eli se pitää rajoittaa sen pelialueelle, joka teillä on hallussa, jonka sisällä olevat henkilöt tietävät, että heitä kuvataan. Yleisesti ottaen esimerkiksi tämän takia turvakameroissa tai muissa vastaavissa työpaikoilla, niin hän ei ole koskaan missään kylpytiloissa tai vessoissa tai missään muussakaan tällaisessa vaihtoehtoisessa saunoissa tai muualla, missä voi joku niin tilkistetä asioita. Mitäpä jos käytetään pelissä live-kameraa, joka on siis netistä katsottava, meidän käyttää hyväksi sitä, esimerkiksi Jyväskylässä se on mahdollista keskustella. No siinä vaiheessa sanoisin, että se kamera on annettu käyttöön. Se on mennä niin päin, että jos käytetään niin kuin yleisessä, siis missä kaupungin niin pistämään kameraa, niin sehän ei ole salakatselua. Siitä on tehty ilmoitus aikanaan. Siellä luultavasti lukee myös jossain, että alue on kameran valvonnan piirissä silloin. Joo, sinun paikalla lukee. Kyllä, ja tämä on siinä se yksi tärkeä pointti. Ja sitten tietysti sen jälkeen siitä, se ei ole ainakaan teidän vastuulla. Niin. Se ei ole salakatselua, jos se on yleinen. Julkisella paikalla kuvaaminen on aina
Mitä? Julkisella paikalla kuvaaminen on aina ollut. Kyllä. Joo, kyllä, kyllä. Mutta se on tietysti se asia se, että sitten pelipaikassa tai muussa, niin se, että ihmiset pitää olla tietoisia siitä. Mutta sitten se on se, että jos nimenomaan se, jos se videokamera jää tallentua jollekin tai muuta, niin se on vähän. Joo, sitten on tosiaan kysymys siitä, että jos siitä tehdään, tai siis pidetään sitä tallennetta arkistoa. Eli kuvataan sitä tallentamille jollekin, jota pidetään tehty aika, niin kuin nyt olisi äärimmillään katsottuna, riistakamerahan on salakatselua. Jos se ei ole omalla maalla ja siinä ei lue lappuja ympärillä. Hirvet ei tietysti mitä lue ja se ei mitä kiinnosta, mutta... Niin. Lähdetään just silleen se, että peleissähän sitten voidaan tämä niin kuin näytöstä tai muuta, niin tähän voidaan kuvata kyllä, jos pelät on sitä tietoisia, että teillä on täällä huoneessa kamera, että olkaa tietoisia siitä. Ja jos on kaikille ok, niin sitten se kamera saa jäädä siihen. Olen ollut pelissä, jossa minun hahmoni viikonloppupeli aikana meidän kovaa kuvattiin makuuhuoneessa, oli kamera. Mun mielestä tiedettiin vielä, mikä se raja oli, ja sanottiin, jos te haluatte niin vaihtaa vaatteet muuten, niin te olette tehneet sen tässä puolikkaassa huonetta, että se ei näy mitään, jatkaa tässä tämä kuva. Ja kamera ei liikuta mihinkään. No, okei, selvä. Se oli se pelitekninen syy, ja se oli hyvä pelitekninen syy. Ei siinä mitään saanut paljon peliä sitten, kun peli on näkynyt, mulla on siellä huoneessa ja tulee äänitehosteita. Yes. Mutta se meidän oltiin tieto siitä, niin se auttoi asiaa. Jos ne ei oltaisi ollut tieto siitä, niin se olisi vähän kysäistä, että anteeksi, oletko katsonut, kun mä oon riisunut tässä viikossa aikana? Jääkö tämä tallenne jonnekin? Että olisi ollut kiva tietää etukäteen. Niin. Tämä oli hieno asia. Mutta sitten tästä näistä raskaista jutuista käytännön asioista. Tästä vähän puhuttiin. Paloja pelastut turvallisuudesta. Pelipaikalla. Tarkista, onko palovaroittimet? Toivonko ne palovaroittimet? Vähintään niissä majoitustiloissa, mutta yleensä tai kaikissa isoissa tiloissa pitäisi olla yksi aina. Näissä poikassa, niin kuin täälläkin on hiukan tuossa ilmasin, ja ne ei ole silloin oikeastaan, tai te ette, niin niitä rupea tarkistamaan. Silloin se on semmoinen perinteinen koti, palovaroittin ainoa, mikä tarvitsetaan. Niin. Sitten sammutuskaloissa, missä se sammutuskalo on? Onko niissä muodossa tarvittu? Lähinnä se, että tiedätte, missä ne on nyt ainakin. Se helpottaa. Ja mitä ne on vähän käytössä myöskin? Onko niitä pikapaloposteja tai muuta, että pitääkö ne rupeaa vetämään johtoa ja retkua sitten siinä, jos jotain tapahtuu? Vai onko se vaan sitä, että sokka irti ja anna palaa? Joo, siinä on no, eli just tässä sammutuksessa sitä itselleen. Niin täällä ei ole juurikaan jalla sammuttimia tällä pikapaloposteja. Ne on ison palon sammuttumista toki paljon paremmat. Mutta sitten kun sieltä käännetään hanaa, niin sitä vettä alkaa tulemaan. Ja sitten sitä voi olla hyvin äkkiä se startrallattialla. Niin. Et se ei ole välttämättä semmoinen pienen valoalueen sammuttumisen se käteinen mahdollinen työkalu. Jos se nostit laikin syttyy palveluja, että kävi oli se vaahtosautin käyttöön, kun otettiin yhtäkkiä vetää sitä pikapalloposti, joka heittää sen. Paikkaa siihen vaikka pullollinen limppari. Niin. Että se pikapalloposti saattaa lähettää sen niinku roskikseen sinne ikkunasta uudessa kameria naamaan, ja sitten, että oho, tämä ei ehkä ole oikea tilanne ratkaisu. Mutta poistumiskyltit myös samalla, että onko niissä valo vai onko ne vaan sellaisia heijastejuttuja. Täälläkin esimerkiksi näkyy toi vihreä pemmeri tuolla, jossa palaa valo. Onkin oven päällä. Ja tuollakin palaa tähän. No niin, täällä on poistumiskyltit. Tietää, jos tulittekin tuli pimeätä ja siellä on vähän tuolla syksyn ilma, niin me tietää, että no niin, meillä on poistumistiet tässä. Poistumistiet sitten, niin on vaan se, että meillä on tämä ovi tässä olisi täysin käytössä, eikä sinne siinä on tuoli. 20 pulpettia. No me vähän siirrettiin, että saatiin tähän sellainen hieno tietokoneen luokka. Kiva! Teillä on myös tuo toinen ovi, on vähän niin puolittaa toi pöytä tuossa edessä. Niissä se meni, kun lähdetään liikenteeseen, jos täytyy joku sähköpalo yhtäkkiä ja meitä on 20 tyyppiä tämän sisällä. Niin joo. Vähän saa tunkea pikkuhiljaa, jos olisi puolittaa vain yksi ovi käytössä. Ja tämä on sitten semmoinen, mistä järjestäjä kautta sen tilan tässä tapauksessa sisustaja. On vastuussa ja siihen ei saa myöskään tehdä mitään tilapäistä rakennelmaa, mikä selkeästi estäisi sitä sen oven käyttöä pelastus- tai poistumistiehen. Pitää miettiä silleen, vaikka lavasteet on hienoja tai muuta, mutta sitten pitää olla sellainen teille kaikilla, kaikissa tiloissa pitää olla mahdollisuus poistua tätä tilanteessa. Ja teoriassahan tuota ei saada peittää millään. Jos meillä olisi hieno fansupeli, niin tarkalleen sanotaan, siellä pitää sitten loistaa silti se vihreä valo. Niin. Tämä vihreä valo on vielä käyttö, mutta siinä vaiheessa, kun vanhoja kylteen, jotka loistaa pimeästi niin näyttää sinne, niin ne ei millään tavalla ole kovaa, mutta periaatteessa et saa peittää sitä. En millään. Se pitää olla nähtävissä ihan missä tahansa tilanteessa.
kyllähän näitä peitetään, mutta sitten pitää olla aika tarkkoja siitä ja antaa ohjeistus tosi tarkkaa, että mistä liikutaan ja kaikilla on mahdollisuus liikkua siihen suuntaan. Pelastustie. Tässä puhuttiinkin, missä se pelastustiet on ja se, onko se auki. Jos on talvi, niin se ei saa, yleensä se pitää olla myös kolattuna sille, että pystyy liikkumaan pois. Ja toki jos yön aikana sataa sen ennen netin verran lunta, niin vähän hankalaa, mutta sitten niin kun avatkaa se, jos pystyt teille sinne vuokrantaa tehdä jotain päätöstä heti silloin aamulla, että saadaan avaa sitten tälle paikkoon. Lähdettiin se, että siinä ei ole niitä pelaajan autoja, niin kuin 5-6 kappaletta tai yhtäkään kappaletta. Ja sitten just nimenomaan, että mistä ketä me löydetään siirtämään. Se pitää olla hankin koko ajan. No kokoontumispaikka. Eli jos tapahtuu joku hätätilanne, paikka palaa, niin mihin kaikki pelaajat kerätään? Se on myöhemmin parempi olla joku paikka, mikä ei ole ihan niiden rakennusten vieressä. Pipputanko on yleensä, mitä mä oon kuullut peleissä käyttää, mikä on ihan fiksu. Se on helppo tietää, kaikki näkee sen siinä, koska tulee pelipaikalle, niin se on helppo kerätä. Tuota yleensä löytyy myös turvallisuussuunnitelmasta, mikä on paikan määritelty kokoontumispaikka, mutta se voidaan määritellä myös tapauskohtaisesti toiseksi, jos se nähdään syystä eri toista paremmaksi. Pelastusohjelmasta voi katsoa sen muuta. Se on kannattaa tietää, missä se on ja milloin sen kokoontaa. Näitä on aika hyvin näitä pelaajan pelastusturvallisuustekniikittyä, niin näitä on nyt tullut alunbriefissä paljon enemmän käyttöä näihin vuosiin, mitä on kuunnellut. Mutta ehkä se on sinne, tiedetään kuitenkin, että alunbriefillä ja muiden tämä pointti, niin sehän ettei sitä pelataan kaikilla turvallisuudella, ollaan kaikki pelaamassa siellä paikan päällä. Mutta no niin, vielä käydään, että nämä on yksinkertaisia asioita, miten saatte niin kuin homman toimimaan turvallisemmin. No varalle. Pelin aikana sitten saadaan suojaa, kynttilät, soihdut ja ulkotulot. Se on yhtiin tänään, puhutaan tässä yhdessä tapahtumista, mikä on tulossa. Ei kyllä pelinä, mutta muuten, että jos me laitetaan kattoa sellaiset isot niin kankaat, jotka tulee niin kuin sille, tehdään se iso teltta huoneen sisään. Mulla ei sinne kysynyt, että onko teillä avottuvia siellä? Yksi kynttilä, joka kaatuu, mutta yksi horjattaa. Ei välttämättä jumalaisesti vaan horjattaa. Kynttilä vierii, sitten se joku kuuluta juttu tai joku keinokankin juttu, niin oho, meillä on katto tulessa. Valokurma on hyvin äkkiä aika paljon semmoissa, kun se on kankaita ja muuta, mitä syttyy helposti ja palaa aika. Ja sitten jos tuommoinen keinokuitukangas, niin sitä ei tarvitse sitä palokaasua ihan hirveän pitkään hengitellä. Sitten me lähdetään eteenpäin ja juttamaan. Pelipaikan osoite. Pelin johdolla olisi olla koko ajan mukanaan pelipaikan osoite. Tai ihan sama, missä vaiheessa te olette, missä te soitaan, niin sitten voi olla se, se on siellä päärakennuksen siinä muistikennassa, että se löytyy sieltä seinältä, latkaa sieltä. Vaan se on silleen, oota, no se on tämä. Ja heti kun teille soitaan, kun hätäkeskus soittaa, antaa se, että kaveri, joka soittaa teille, tai että minä soitan, me ollaan täällä tällainen pelipaikka. Pelaajille riittää, että ne tietää, mistä se löytyy se osoite. Pelijohdon on syvä tietää koko ajan, että se on niin taskussa löytyy, ja sitten ette ole ehtimään siinä. Ja aina tämä on se juttu, että puhuttiin siitä, että jos on, tapahtuu jotain, niin aina pitäisi olla, että olisi yksi auto, joka on käännettynä poistain pelipaikasta tankattuna, ja siinä on kuski, joka pystyy ajamaan sitä minne tahansa hetkenä hyvänsä. Se kuski ei tarvitse olla 24H päivystämässä sitä autoa, mutta se tietää, että se nukkuu tuossa mökissä, ensimmäinen vuoden vasemmalla. Jos tulee joku päänsä, niin aivan tällaisessa pitäisi vielä vähän tarkistukseen, niin herätte hänet. Ja hän nousee ja lähtee ajamaan sitä autoa. Tämä on tämä sovittu tapa. Mennähän voidaan kutsua, no jos ei haluta tehdä asiasta numeroa, niin taksi, mutta kuka maksaa. Tai sitten jos siellä on joku oikea hätätilanne, niin meillä on sitä varten viranomaista olemassa, jotka laittaa sinne sen villiauton. Mutta se, että jos meillä on joku pienempi haaveri, niin sitä ei tarvitse välttämättä ruveta sitten. Niin. Se olisi täällä, että ei ole pakko jo tehdä mistään järkeä, jos se yksi pelaaja lyö päänsä jossain, niin ei sinun ole pakko pysäyttää koko peliä sen takia. Ota sitten se yksi pelaaja sinne niin kuin off-game tilaa pelijohdon kanssa muuta, joku, jos siellä on joku ensiapu vastaavaa muuta, niin katsoo vähän, että hei, onko kaikki ok, mikä miltä tuntuu, no vähän selkeä päätä muuta, okei, no, ja lähdetään käymään päivystyksessä. Muiden peli jatkuu, mikä ne keskentää muuta, niin tehdään katsoa, no kas auto lähti liikenteeseen. Ei jäätä sen enempää. Sitten jos kaikki joukko, niin ei sitä tehdä tämä. Kaikkien muille peli pyörii eteenpäin niin ongelma. Näin kannattaa miettiä, että ei se tee jotain tapahtuu ja tarkasti, että koko peli pitää pysähtyä niin kuin aivan paskalla houkuudolla, mistä tuonne ihan seuraaviin asioihin.
ensin kun tässä puhutaan, katsotaan sukutuneen vaan opastus. Teille pitää se ohje tai muuta, ja sitten voitte sanoa, että tämä on tällainen nettekkiä tai muuta. Ja sitten sanokaa myöskin se, että jos teillä on osoite tai muuta, niin osoitteita vain, jos löytyy samankaltaisia osoitteita lähikunnissa. Mikä roaming on kysymys. Ja tuota, siinä me sitten joudutaan hälyttämään apua, niin aina joku myös laitetaan sinne sen nettetien risteykseen opastamaan sitä, että se ei nyt tarvitse niiden ehtiä sitä välttämättä puhutaan kepsin kanssa. Sitten toissaan tarvikkeita, mutta aika silmiselvä, onko meidän 10 henkeä vai onko meidän 100 henkeä tyyppejä. Kuinka paljon tarvitaan sitä puranaa, olisiko hyvä varautua jollakin muuallekin puranalla tähän tilanteeseen. Laastari ei välttämättä itsekään enää 100 hengellessä. Yleensä tulee tapahtuu jotain isompaa siinä vaiheessa, kun on pelaajan kasvua. Ja tekijät. Yleensä pelissä kysytään, että ketkä ne elätaitoisia, käsiä nousee. Joskus nousee 10-20 hengen pelissä, joskus nousee 200 hengen pelissä. Niin se voi tietää, se kannattaa hyvä kysyä etukäteen, että onko sulla niitä elätaitoisia, jos et itse ole sellainen. Ja sitten kannattaa olla todella vastaavat omilla tarvikkeilla isommissa peleissä, niin kannattaa yleensä olla. Varsinkin sitten, kun mennään muihin kuin perinteisiin live-peleihin, sotahuutoon tai muun muassa tapahtumiin, niin se voi olla, että jos ei omat tajuttajat kyvyt riitä lähipiiristä, niin sitten tulee erikseen esimerkiksi SPR mielellään tai niin. Juuri tarvikkeiden hankinta tai muuta, niin just niin, ettei ole sitä muranaa ja laasteria, vaan sitten voi yksi kysyä, että vain esimerkiksi kantopaarit. Eli kuitenkin robotoneen ryytä ja kaikenlaisia muita isoja varppiyhdistyksiä, niin yleensä saattaa olla jotain tällaisia enemmän, niin se ei ole tarvikkeet hankittuna. Tehkää yhteistyötä. Kantopaari taittaa hirveästi siinä vaiheessa, kun kaveri taittaa sen mitkään siellä metsässä, niin se ei jouta niin kantamaan tälleen. No jaa minuun vähän, että mennään tätä tällaista mäkeä ylös tai muuta, tai joutuu kantaa sitten kahden paareissa, vaikka vaihda sitä paarin kantajaa siellä. Huomattavasti helpompaa toimintaa. No konfliktimalli, jos täällä käydään nopeasti, koska täällä mua se teräsase, vain kokeneen puuden tupessa. Yleensä aika hyvä periaate siinä vaiheessa. Harvoin meistä osaa käyttää ne liekkoja kunnolla, ilman tulee mitään vahinkoja, vaikka ne olisi tyysiäkään. No moppelitilanteeksit. Tarkastuksen osalla henkilön toimesta hyviä sääntöjä on tämä, että jos se mahtuu silmään, niin moppeli on vähän huono. Jos se on jotenkin vispannut se suoja, se pehmeästi, että se ei ole sinne pesäpallolla kovuutta sinne. Tämä on ollut 5 vuotta kellarissa ilman minkäännäköistä hoitoa. Saattaa vähän naksahtaa kovemmin kuin moppelitilanteeksi tai joku muu. Jos ei itse osaa, niin meillä on moppelin puolella hirveästi osaajia tässä maassa kyllä. Näistä tulee tarkempia. No airsoftit, tarkastut osallaan henkilön toimesta. Minä en itse lähtisi tarkistamaan airsoftia, joskaan tiedä niistä yhtään mitään. Tiedän monia henkilöitä, jotka osaa tarkistaa niitä, jotka ottaisi mielellä hoitamaan tämän hommasta. Mutta se muutamia yksinkertaisia juttuja, että ei kuulija sisällä, hippatit ja akutit, jos tarvitaan. Tämä ei vähän liikkuu tietysti pelipaikasta, että onko sen tyydestä jotain niin kuin tarpeellista. Että onko pelipaikka sellainen, että siellä saa apua kuulijoita. Ei, ne ei ole ikkunen tiedä, mitä sä oot niin kuin kielellä koristanut tai muuta. Mutta aina suolasit kaikilla, kunnes toinen sanotaan, kaikkialla. Mä oon aina hyödyllä yhteydessään. Oon haluttu peleissä, jos joku on päässyt pelaajan väsyneenä huomannut sille, että missä sun suojelasit on? Käytkö hakemassa saman tien ennen kuin tulee joku vahinkopula jostain? Sitä ei koskaan ole tietää. Ne on pieniä muovipuolen kimpoja ympärillä. No nyt pitää hidastus. Tehän nyt taas päätteen tappoja sitten vähän osaaminen. Ja sitten onko harjoitellut tilannetta. Itse olen tuossa kesällä siinä, että me oltiin harjoiteltu kuukauden verran niin näyttäviä lappitappeluita. Siinä taas tulee niin ottelutilaisuus tai muuta. Näytti hirveän hyvältä, oli hyvät harjoitella, mutta tiettiin, mitä ne tehtiin. Me oltiin parin kanssa tehty koreografia. Yleensä lappeissa nämä voi olla silleen koreografoimattomia tilanteita, mutta siinä vaiheessa on sitten se, että pitää molempien tietää ja vähän tajuta se asia. Ja tässä just tutut keskenä ja tuntemattomia. Minä voin veljen kanssa painia loppuun asti ja näyttää siltä, että tarvitaan oikein toisiaan. Mitä ei kuitenkaan tapahdu, koska me luetaan toisiin. Sitten mulle tulee sitten se joku palosammuttimen kokoinen 15-käinen tyyppi, joka kuvitti, että hän on nyt harrastanut vuoden jotain lajia. Hän tietää. Ja sitten se ei tajua, että se oikeasti potkaisi mulle kylkeä aivan täysiä. En välttämättä jatkaa sitä pelitilannetta muutenkaan siinä, mutta että se, ei se välttämättä. Se voi olla, että hän tekee tietää just hyvin, kun hän on harjoitunut niin muun, niin hän tietää, miten tietää kevyesti näyttää jo. Niin. Sitten sovitaan jotain, että pidetään sopimukset, mutta itse asiassa viime kesänä pelissä oli sellainen tilanne, että me oltiin treenattu yksi tappelukohtaus sen tyypin kanssa. Tämä oli siis pelin johtaja vielä tämä tyyppi. Sitten tuli se tilanne pelissä, missä me ruvettiin tappeleen. Mutta sitten tämä oli miettinyt sen juonikuvia, että hei, se ampuukin mut yhdessä vaiheessa.
Se oli tosi lähellä, että mä olisin oikeasti lyönyt sinut tai potkassu johonkin, koska se ei niinku toiminutkaan ja sitten mun kortti oli sovittu. Joo. Sitten tätä, että kannattaa yleensä pelissä, vaikka tulee tällaisia sopimattomia tappeluja tai muuta, niin jos oletat, että se tapahtuu, niin sanoppa sinne edes minuuttia aikaisemmin asiasta, että hei. Jos sovitte sen hyppytappelun, niin ennemmin kertokaa niin sille ulkopuoliselle vastapelaajalle, että hahmossa saattaa olla motivaatio, että minä menen väliin. Että älä tule väliin, tämä on sovittu. Se ei loppupeleissä haittaa sen tekemistä. Joo. Mä just niin tällaisia, ne on aika opettaja. Ne pystytti ihan nopeasti. Mutta vaan tekee, että tässä nyrkkitappelussa nimenomaan maaston pimeys. Ei välttämättä kannata siellä pimeässä syystyössä alkaa tappelemaan keskellä märkää kalliota. Kallion kanssa nyrkkiä, vaikka olisi kuinka siistiä. Se ei välttämättä pääty hyvin, koska siinä on liian monta puuttuja siitä, että joku lipee ja sitten se on siellä 2 metriä siellä kriikkosalalla pää auki. Ei kannata. Vaikka olisi kuinka siistiä, niin ei kannata. Adrenaliini vielä tilanne tajua. No, tämä on se just tilanne, että jos teillä nyt teidän adrenaliini syöksymään muuta, niin sitten porukka ei välttämättä tajua sitä, kuinka lähellä ja kuinka pienellä se on. Olen nähnyt tilanteen, joka ei edes ollut tappelu pelissä. Minä pelattiin uudella lajia. Ja kaveri onnistui silti ajattelematta asiaa nappaamaan tyypin kädestä näin kiinni. Hänen oma olkapäänsä oli tossa. Ja sitten kuulee, kun näkyy, se rupeaa nousemaan. Sillä määrin 2 metriä jätkä. Ennen kuin ei sanomaan mitään, sille kaikille. No niin, ja se oli siinä. Jos kaveri olisi pysähtynyt tajua sille, että eipä vielä kiinni tästä kaverin kädestä. Päästäisin irti sen pallon, mitä me oltiin pelaamassa, on tässä. Miksi mä pidän sitä kädestä kiinni? En tiedä, mutta se oli taas tilanne tai hukku. Ei pelin takia, mutta se, että kun oli adrenaliini suolissa, oli siellä liikunnallinen tilanne pelissä menossa. Ja tämä sitten tapahtui enemmän. Siinä oli sen tämä kaveri, joka tunsi toisen tapahtumissa, mutta sitten se on tuntematta muuta ja ei tiedä ja on tapahtunut häslintiä ja muuta. No aina pelissä pitäisi kuitenkin pystyä vetämään hetki sen henkeen ja katsoa, että mitä tapahtuu, kenen kanssa nyt pelin. Onko tässä joku tuoli lähellä, niin mä voin löydä päälle, jos on kaalu. Mä katsoin, että ennen peliä puhuin niitä tyyppejä, koska tiedä, että tulee paljon konfliktitilanteessa. No joo, tulos aika vähän, että näin nopeasti tässä. Vähemmän on parempi. Se, että teillä on vähemmän muistettavaa ja turvaa se, että he ottaa sitä tilannetta heille. Siinä vasta pelaajalta miettii, että okei, onko tämä nyt A, B, C vai D? Pelaajat, mitä tälle saa aikaan tehdä? Minkä verran nauha sillä on? On sillä mustalla on, onko se vaatteissa vai mitä? Niin. Vaan se yksi pelinauha, yksi turvallinen. Älä koske, jos sillä on yksi pelinauha. No tämän minä muistan. Yksi helppo asia muistettava. Tämä on helppoa. Ja just niin selkeys, näitä niin kuin turvahuunoissa tai muuten. Hold, kuinka edelleenkin käytetään, vaan mun mielestä on aivan paska huuto. Se hukkuu helposti. Se on siitä, kun kaikki hirveän ekanakka muuten porukka huutaa holtiin. Kukaan ei kuule sitä, kun se kaikuu, häviää mettää jonnekin muuta. Niin monta tilaisuutta, että ei ole kuulta, ja sitten on päätty huutaa peli seis. Joka on hirveän paljon selkeämpi suomalainen sana. Mä en ole koimainen pelissäkään, vaikka on monta vuotta larpanen muuten. Ei, että seis sanaa ei oikeastaan käytä pelissä niin paljon. Mutta tämä on hyvin selkeä. Peli seis. Mä en, että tämä on käskysana sinne alkuun, ne tietää, mitä tapahtuu. Ja kaikki tietää, joku sanoo peli. Mä olen pelaamassa. Seis, nyt lopettaa. Ja se ei ole, se on sanan muuton asema, että se ei sekaan mieto siihen yleiseen ylinäyttöön. Ja just niin tämä, että turvasana ja liikennevalo peleitä tämä, että sanotaan, että vihreä saa mennä pidemmälle keltainen, nyt on hyvä, punainen, nyt mentiin liian pitkälle, otetaan takaisin päin. Ja sitten se on konfliktitilanteessa tai jossain muussa tilanteessa. Ne toimii molemmat. Mutta sitten kannattaa päättää, valita, että kumpaa käyttää. Tämä on noin molemmat jäädä olemassa. Ei se haittaa mitään, mutta se on niin se, näitä 3 sääntöä enemmän ei oikeasti kannata olla. Kaikki muut sääntöt on vaan lisää epämääräistä muistitehtävää, etenkin siinä on syystä ei se nyt peli. Ei ne kukaan tule muistamaan. Niin, ne tilanteet, missä niitä jouduttaisiin käyttämään, on yleensä niin nopeita, että ei siinä heitä lähde miettimään. Ja fyysiset väät selkeäksi. Jos pelin on ihan, niin nimenomaan tämä yksi kappale. Älä koske. Jos tällä henkilöä on pelin, niin älä koske siitä. Että hän ei halua fyysistä kosketusta. Se on ihan vain. Jos niitä on sitten toissaan 5 tai muuta, niin ei sitten tule yhtään mitään. Ei turhia muistisääntöjä. Ei yksinkertaiset turvallisuussäännöt asioita. Ja pitää olla hyvä, kun on olemassa, niin nyt ei saa olla liian monimutkaista. Luotto vastapelaajien tilanteessa. Se, että me käydään pelautubriefsille 20, edes 20 tai 15 tyyppiä, että sanoo, että jokaisella on joku oma pieni ihe ja muuta, niin en minä niitä muista. Se, mitä mä tulen muistamaan, on se yksi tyyppi, joka sanoo, että tämä raskausmaha on oikea. Ahaa, oikea raskausmaha. Ainoa henkilö, joka raskaus pelissä on siis oikea. En siis ehkä työstä vatsaan pelissä, vaikka hahmo haluaisikin tehdä niin. Tai jos niitä on 5 tyyppiä, niin sanoo, että
näillä, että tämä on oikein raskasta ja muut ei. Miten vielä ehkä muistaa tai jotain muuta, mutta sitten kun niitä rupeaa olemaan enemmän tällaisia, että mulla on selkä, mulla on polvet, mulla on jotain, mulla on ranni, maailma, koskee muuta. Niitä on 20 ja sitten olet itse silleen, että kenellä oli joku selkä? Sitten sä oot peli silleen, nyt toi tekee jotain, mitä sinut väliin, ei kun saaks tuohon nyt koskee? Siinä on viittoisen värinen pelinauha, sinulla ei kun toi on sellainen nilkka juttu, joo siihen ei pidä potkaista siihen. Niin menee aivan liikaa tunnavuissa sieltä. Nyt jotain noin nopeasti meidän aikoukkuun jätään. Joo, ei hyvin nopeasti vain tuosta, että jos pelissä oli semmoinen sovittu pelaajan välillä, että naista, jolla on propattu raskaus, yhden kivärin päivän maahan, ja se olisi hirveä shokki niille aika monelle pelaajille, jotka ei tienneet, että raskaus ei ole oikea. Joo, tämä on ihan hyvä vettä. Muuta pelisekkoja. Ja Pyrossa ne laitettiin, jos täällä on efektejä tai muita, niin ilmoittakaa sitä hätäkeskukseen ja pelastuslaitokseen. Ne arvostaa asiaa, että tietää, missä paukkuu ja mitä tapahtuu. Muutenkin hyvä ilmoittaa asioista, että hei, meillä on pelipaikka, täällä ei ole aikana vuokrattu se, mutta täällä heilutaan nyt EOS-aseiden kanssa koko viikonloppu. Että jos joku ilmoittaa jostain, että siellä heiluu tyyppejä aseiden kanssa, niin ei mennä siihen puuttumaan tilanteen. Tänne tulee katsoja tietää, että oma homma. Ja muutenkin se, että jos teillä on pyrätyyppi, niin se, että se osaava tekijä, jolla on ne luvat tehdä niitä juttuja, eikä silleen, että mun serkun kanssa, niin se teki sen bensapommin tuossa vähän, on helvetin siisti, me voitaisiin käyttää samanlaisia. Onko se lupi? No ei ole, ei se mitään, päästään halvalla. Ei välttämättä kannata. Se ei ole teidän eikä kenenkään turvallisuuden kautta hyvä juttu. Veksyminen, tee mahdottomaksi. Näitä on tullut tyyppiä, että kun lähtee menemään muualle, on parhaimmillaan etsitty helikopterin kanssa tilttiä. Ei sitä voi sieltä mahdottomaksi, mutta ei mahdollisimman vaikeaksi. Niin. Ja vaikka se nyt siihen fantasiamaan ei toimikaan, niin laittakaa vaikka sitten se ryteikö läpi niitä pelinauhoja puiden ympärille sille, että 500 metriä tuohon suuntaan, näitä seuraavalla, niin löydätte perille. Ja vaikka metrin välein se siltä tuntuu. Ettei se oikeasti se, no joo, menette tosta noin. Sitten 3 tuntia myöhemmin, missä ei ole vieläkään pelissä? No meni väärään suuntaan alkuun, kun meni tähän muisti sääntöpöön. Vaikka jos kuinka osaavia suunnistaa, niin ei se ole teiltä pois mitään. Mä oon kaikille kivempaa, niin oikeastaan se pelaa. Perustarpeet, ruoka, juoma, lepo, riittävästi kaikki. Mä tiedän, että kurjus on kivempaa tai muuta, mutta väsyneet ja kättyiset pelaajat tekevät virheitä pahemmin ja niillä ei sitten kiinnostaa, että ne ovat aggressiivisia. Tutussa porukassa eri asia, vähemmän tutussa porukassa, niin kannattaa oikeastaan se, että pelin maailmassa voi olla ikävää. Niin sitten peli pitää kestää tarpeeksi vähän aikaa, että sitä ennen ja sen jälkeen niin pelaajat saa ruokaa juomaan. Vuoden aika sää, no ei yksin uimaa, tää on tänään nyt peli, mitä mä oon käyttänyt. Jos useimmissa pelipaikoissa ranta on hirveän pimeä, siellä ei ole mitään valoja. Syksyllä, jos joku menee sinne yksin uimaan vähän känässä, vaikka ei katsota yhtään juonena, se saa niin suoren noin siellä keskellä. Kuka sen sieltä huomaa, että se tippuu sinne täysin pimeällä, puuttamattoman yöllä pimeään veteen. Ja kukaan ei varmaan katsoa sen perään. Että se ei ole sinä kautta, sitten ei ole sitä kaveria mukana. Näin kukaan. Siis se hukkuu sinne. Ei se teidän moka ole, mutta on väikävä. Joku kuolee hanskuksessa. Tällaisia asioita kannattaa miettiä. No vaihtovaatteet, kerros pukeutuneet. Niin se on huomenta infossa mainita. Ne on aikuisia ihmisiä, ne tekee ihan omat päätökset, kuinka paljon ne haluaa palvella pelissä. Mutta se on hyvä mainita sille, että hei, me pelataan joulukuussa keskellä mettää. Voi olla aika kyllä. Täysin kannattaa tilaa. Joo, voi olla. Niin. Kaikki ei mahdollista olla yhteen mökkiin, mikä meillä on lähellä. Meidän vieressä on tietysti pelin loppuun, meillä on kyllä kaikille rännin sisätilaa, mutta pelissä ei. Tämä on hyvä maailma. Kiitos, kyttäviä. Jos ne vaahtosammuttomia, niin tarvot on sitten vanhentuneita, niin pitäisi ei, se mä en saatte, että se on vaan sitten kannattaa vain ilmoittaa sen vuokranantajan sillä vaan sitten hei. Joo, se ei ole semmoinen, että sille tarvii teidän tehdä niin sanottu niin kuin mitään. Ja ne toimii. Jos niissä nyt ei luo tällä hetkellä viime vuosituhannen päiväystä, niin yli todennäköisesti toimii edelleen täysin putkattomasti. Mm. Se on vaan sellainen hyvä ilmoittaa, että vaikka voi kääntää vaikka arvostaa ja sanoa, että hei, sulla on muuten 2 vaatusantia, se ei ole merkintä. Koska taas sitten se on vuokranantajalle paljon isompi homma, että kun se tulee vaan palotarkastaja joskus ja huomaa ne, niin se joutuu tekemään mahdollisesti uuden käynnin niitä tekijä. Mm. Mutta me ollaan nyt yliajasta muuten päästään tuon seuraavaksi. Saatiin vastaan, mutta onko tässä vaiheessa kysyttäviä tai muuta, jos tulee, niin voidaan keskustella jäikäteen asiasta. Kiitoksia.